Lastensuojelussa tämä sosiaalinen raportointi on ollut käsittelyssä meillä ihan jaosten esimieskokouksissa ja myös lastensuojelujohtoryhmässä. Me ollaan käyty läpi sitä, mitä tämä sosiaalisraportoinnissa on tullut esiin, niitä ilmiöitä ja niitä ratkaisuehdotuksia. Ja, ja ollaan nyt pääty, päädytty siihen, että meidän täytyy systematisoida sitä, että miten me viedään niin kuin täytäntöön näitä ratkaisuehdotuksia tai ylipäänsä yritetään hakea uusia keinoja korjata niitä palvelupuutteita, joita näistä ilmiöistä on noussut esiin. Et me ihan systemaattisesti lähdetään nyt siihen, että kun jaoksissa meillä esimerkiksi vaikka sosiaalityössä tehdään tämmöinen sosiaalinen raportointi, sieltä nousee esiin näitä ilmiöitä ja ratkaisuehdotuksia, niin sitten ihan asiakohdalta, niin käydään läpi se, että minkälaisiin toimenpiteisiin me täällä johdossa ollaan sen suhteen päätetty ryhtyä. Jotkut me voidaan ratkaista ehkä ihan siellä tiimissä. Osa on ehkä semmoisia, että ne vaatii jaostasosta työskentelyä. Osa, osa pystyy toimistotasolla ratkaisemaan, mutta osa on varmaan semmoisia ongelmia, joihin ei yksittäinen toimisto kykene löytämään ratkaisuja. Tarvitaan laajempaa sosiaali- ja terveysvirastotasosta yhteistyötä tai kaupunkitasosta yhteistyötä. Se mikä minusta on tässä tärkeintä on löytää semmoinen systematiikka ja seuranta, että täällä sosiaalisessa raportoinnissa esiin nousseet pulmakohdat päätyy sinne osaksi sitä johtamisen arkeen. Ja että siitä ihan selkeästi meidän sosiaalityöntekijöille tulee myös sitä palautetta, että miten näitä asioita on viety eteenpäin tai suunnitellaan vietäväksi eteenpäin. sosiaalinen raportointi on erityisen tärkeä asia että käynnissä olevan palveluiden uudistamiseen ja sit lisäksi tämän kansallisella tasolla käynnissä olevan lasten ja perheiden muutosohjelman näkökulmasta. Et molemmissahan haetaan uusia toimintamalleja ja ratkaisuja, että lapsen hyvinvointi ja vanhemmuus olisi jatkossa turvatumpi. Et monet näistä asioista, jotka on noussut esiin sosiaalisessa raportoinnissa, esimerkiksi tämän tämmöisen perhesosiaalityön vahvistaminen, niin on asioita, joita me viemme eteenpäin nyt täällä palveluiden uudistamisessa. sosiaalisessa raportoinnissahan nousi esiin, että lastensuojelussa on asiakkuuksia, jossa, jotka voisi tulla hoidetuksi ihan sosiaalihuoltolain mukaisissa palveluissa. En ensi on tarkoitus ottaa käytäntöön tai palveluksi tämmöinen erityistä tukea tarvitseva lapsen sosiaalihuoltolain mukainen sosiaalityö. Eli jatkossa lapsi ja perhe voi saada peruspalveluista lapselle oman sosiaalityön, nekin vahvaa perhetyötä, tukihenkilön ja tukiperhe. joka tulee sitten johtamaan siihen, että lasten, yhä harvempi perhe tarvitsee tukea lastensolusta. Lastensolun asiakkuudet sitten jatkossa vähenee tämän, tämän myötä. Tämä oli semmoinen tärkeä asia, joka nousi esiin tuolla sosiaalisessa raportoinnissa myös ja jota on lähdetty viemään eteenpäin, että sitä toimintamallia suunnitellaan parhaillaan. Ja tota, semmoinen tärkeä asia raportoinnissa olisi myös tämä, tämmöistä lapsiperheiden aikuisten kanssa työskentely. Eli se tuki on nähty tässä sosiaalisessa raportoinnissa riittämättömäksi. Että Vanhemmilla on usein omaan aikuisuuteen liittyviä ongelmia, on vuokrarästejä, ja pitkäaikaistyöttömyyttä, päihde- ja mielenterveysongelmia. Ja raportoinnissa nähtiin se riittämättömänä se tuki, jonka nämä aikuiset saa. Et ensi vuosihan tarjoaa meille ihan uuden mahdollisuuden tota kehittää tätä vanhempien tukea yhteistyössä aikuissosiaalityön kanssa, koska toimeentulotuki siirtyy Kelalle ja sieltä vapautuu sosiaalityön resurssia varsinaiseen sosiaalityöhön. Meillä esimerkiksi sijoitettujen lasten vanhempien tämä sosiaalityö tulee varmasti vahvistumaan. Et se on tällä hetkellä ollut riittämätön, niin kuin tässä raportissa todettiin. Nyt jatkossa meillä on vahvempana yhteistyökumppanina aikuissosiaalityöt näitä malleja. Ja sitten yhdessä kehitetään. Miten huosta otettujen lasten vanhemmat saa jatkossa vahvemman tuen. Sosiaalisessa nousi on keskeiseksi ilmiöksi nämä huolto- ja tapaamisriidat. Eli on paljon perheitä, joissa se erotilanne pitkittyy ja lapsen hyvinvointi vaarantuu. Ja palvelujärjestelmä kuormittuu monin tavoin, mutta ei kykene kuitenkaan ratkaisemaan tätä lapsen tilannetta. Tämä on, on vaativa ongelma, johon on vaikea löytää helppoja ja nopeita ratkaisuja, mutta me ollaan yhdessä lapsitoimiston kanssa lähdetty jäsentämään uudelleen eroperheiden tukea siten, että, että meidän perustasolla työntekijät osaisivat hankkia sen perheen ympärille sen juuri tarvittavat oikeat tukitoimet ja auttamiskeinot. Me hahmotettiin tässä se, että tämä palvelujärjestelmä on liian sekava ja se, se vaatii uudelleen jäsentämistä. Ja tämä on sellainen asia, jota me viedään eteenpäin myös tämän kansallisen lapehankkeen hankkeen kautta, että saataisiin näille kaikkein vaativimmille eroperheille keskitettyä vaatimantason palvelua sitten tänne Uudenmaan alueelle. Lastensolun sosiaalityöstä on tullut palautetta, että sosiaalinen raportointi on mielekästä. Se tuo tähän sosiaalityöhön sisältöä ja on erittäin toivottavaa, että tämän kaltainen työskentelymalli jatkuu myös jatkossakin. Eli rakenteellinen sosiaalityö on löytänyt paikkansa täällä sosiaalityön arjessa ja se koetaan erittäin tärkeänä elementtinä.